Joo, eli aikaraja tässä ei ole. Niin pitkälle kun pääsee vaan kävellen. Ympyrän muutosta rataa. Ja siitä voi Tero aloittaa. Ja siitä lähtee. Kyllä nousi rivakasti ylös. Tarkkoja askeleita vaan, tarkkoja askeleita. Puolikas kierros. No on tosi hankala, kun salkut on niin pitkät. Ne tahtoo ohjata vaikka minkä suuntiin. Yksi kierros meni 1,25. Vielä jatkuu matka 1,5. 1,75. Ja 2 kierrosta. Tuleeko uusi ennätys? Nyt yleisö kattaa yhteen. Tuleeko uusi? Kyllä! Ja vielä ja siihen annetaan aplodit. Start! Sieltä lähti aika ja kättä yhteen yleisö. Varmasti sitä ylös. Hyvä. Ja sitten se hiekkasäkki, täyttä hiekkaa, 100 kiloa. Sieltä suoraan Vikerillä. Ja pitäisi saada sinne metri 30. Taistele, taistele! Ja sitten luiskaa pitkin ylös. Aikaa on mennyt nytten 30 sekuntia. Kakkosaikaan on 13 sekkaa aikaa. Saman tien isket kiinni ja happea. Vielä jatkuu. Saat yhden pisteen lisää siitä, kun tulee yksi objekti maaliin asti. Ja 3 objektia. No niin, iso käsi Terolle. 20 sekkaa jäljellä. 15. 10 sekkaa jäljellä. Aha, Tero sanoi, tuli siinä. Annetaan iso käsi.